menee. Sehän niinku, se niinku väsytää sitä. Ei. Lämmittää lihaa. Toimintakyky, miten se itsenäisesti asioida. Tuossa vartta joissakin asioissa on apua, mutta se kuitenkin nousee plus yksi kohtuullinen. Terävyys, sitten kun se jää yksin tuohon seinään, niin sitten se loppuu eläin. Eli se ilmoittaa heti kun mä tulen, se huomioi mun heti, pitää silmää. Ja mä sanon, tekee tuomarista tyhmän, kun heiluu ja keikkuu tuolla edessä. Niin, ei se yrittänyt purra kuitenkaan eikä mitään. Ei, kun se alistui heti, että ollaan kavereita. Ja sitten kun mä olin kaveri, niin sehän oli kanssa heti kaveri. Eli se on pieni ilman jäljelle jäävä hyökkäys. Ei meina esittänyt sinne. Joo, hyvä. Ja puolustushalu, sitä haluu siellä pikkasen on mutta se niin kuin sanoit, että sä oot opettanut jo siihen, että sä hoidat hommaa. Niin. Joo, eli se on plus yksi pieni. Joo, se on parempi kuin äidillä. Plus yksi halu. Joo. Mikä se on? Joo, mutta tämähän menee vasta sit sinne taakse Niin, ja sitten se kuskii siellä. Sieltä ja... Tarkkailista tilannetta. Joo. Taisteluhalu, jotta se olisi noussut enemmän kuin plus 2, eli 1 plus 2 kohtuullinen, niin sanottiin, että taistella enemmän kelkkaa vastaan ja puolustaa niin, itseään ja tämmöistä. Taisteluista pitää näkyä enemmän muuallakin. Joo, no kyllä mä oon tossa niinku samaa mieltä, että joo. teidän kanssa. Ja hermorakenne plus 1. Tässä on nyt tämä sanamuoto, mutta kun me ei voida sitä yliviivata hieman rauhoitu, sehän on väärin tämä koirakohta. Täällähän on hyvät hermot, mutta jos se olisi kakkonen, niin se ei olisi tuolla huolestunut tuolla pimeässä, eikä se olisi huolestunut tuossa seinässä, se olisi sitten vaan katsoa, vaikka sillä on tarvet hyökätä, se on katsonut. Mua on vähän niin kuin nokavartta. Se on niinku 1,5. Joo. Hyvä. Ja toimintakyky, se on kohtuullisen vilkas. Joo, niistä näkyy. Joo, että se hiukan aika funteraa joka asiasta, pitäisikö se tuohon ottaa kantaa. Ja, vaikka se kyllä huomioi ne oikea-aikaisesti, mutta se, sillä on sitä temperamentissa. Että se olisi vilkas, niin sen pitäisi ottaa sitten reippaammin asioihin kantaa. Kovuus, se oli niin sit siinä hieman pehmeä, mutta nyt ollaan taas siellä ihan ylärajoissa. Tiedätkö, että jos se olisi ollut kohtuun kovaa, niin se olisi ollut terävämpi tuossa seinässä, se olisi ollut vahvempi tuolla pimeässä. Sitten sieltä tulisi hirosanat mielessä. Menee vaikka vähän huimaa. Mutta se ei ole sillä tavalla pehmeä koira. Mä tiedän, mulla on ne Tää on hyvä koira. Joo. Ja sitten se on hyvän tahtoinen luoksenväistävä, avoin, se on kaikkien hyökkäyksiä. Koska siinä on semmoinen rehellisyys ja laukaus varmaan. Eli pluspiste 155 ja miinuksia ei tullut missään, niin loppupisteet 155 ja hyväksytty luonnettu tulos. Tuliko hänestä paljon? No viimeinen serti puuttuu, sillä hän on 8 jo pohjalla, mutta ei